Moikka moi ja tervetuloa Siinan taikastudion muskariin, Siinan muskariin. Mun nimeni on Siina. Kiva kun olet siellä. Nyt päästään kaikki yhdessä laulamaan, leikkimään ja soittamaankin. Eikä haittaa vaikkei sulla olisi mitään soittimia siinä. Kyllä me keksitään kaikenlaista. Ja onhan sulla sun omat soittokädet. Muskari aloitetaan aina alkulaululla. Ja tänään se on tällainen. Nyt alkaa muskari, nyt alkaa muskari, Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari, Siinan muskari. Hyvä. Hei, otetaan sun soittokädetkin mukaan. Nyt alkaa muskari, nyt alkaa muskari, Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari, Siinan muskari. Hyvä. Hei, näin me ollaan jo vähän lämmitelty meidän soittokäsiä ja soittojalkojakin. Loisto homma. Ja mulla oli mukana kantelet tuossa alkulaulussa. Ai mitä? Hei! Täällähän onkin pikku Tipu tullut meitä tervehtimään. Kaikkia meitä meidän muskarikavereita. Joo. Moi pikku Tipu. Onko sulla joku ikävä vai? Ai mitä? Ai jaa. Nyt on vähän erikoinen tilanne, sillä tämä pikku Tipu on kotoisin Kanalasta. Ja Kanalan kaikkein parhain muniakana, musta väriltäänsä. Musta kana on kadonnut ja tämän kanan nimi on Helmiina. Missähän Helmiina mahtaa olla? No koska te huomasitte sitten tän, että Helmiina on kadonnut? Ai se oli aamulla, kun pikkutiput oli hyppelemässä pihamaalla. Jaha, no hei, muistellaan vähän mitä siellä pihamaalla tapahtui. Tuu sinäkin mukaan. Pistetään pikkutipu tänne hyppelemään näin. Pikkutipu hyppeli, hyppeli näin. Hyppää tänne hop, hop, hop. Hyppää tänne päin. Pikkutipu hyppeli, hyppeli näin. Hyppää tänne hop, hop, hop. Hyppää tänne päin. Jaa, ja mitäs sitten kanat teki siellä pihamaalla? Ai ne keikutti, jaha. No kanaemo keikutti, keikutti näin. Ja mitä ne teki? Ai ne nokki. Otappa nokkasormi. Nokallansa nok, nok, nok. Nokki jyvän näin. Kanaemo keikutti, keikutti näin. Nokallansa nok, nok, nok. Nokki jyvän näin. Hei, tähän on muuten laulukin. Tuu heti mukaan, kun se tarttuu. Pikku Tipu hyppeli, hyppeli. Hyppeli näin, hyppää tänne hop hop hop, hyppää tänne päin. Pikku Tipu hyppeli, hyppeli näin, hyppää tänne hop hop hop, hyppää tänne päin. Ja kanaemo keikutti. Kanaemo keikutti, keikutti näin. Nokallansa nok nok nok, nokki jyvän näin. Kanaemo keikutti, keikutti näin. Nokallansa nok nok nok, nokki jyvän näin. Eikö vieläkään löytynyt Helmiina? No, kerran vielä. No, pikku Tipu hyppeli, hyppeli näin. Hyppää tänne hop hop hop, hyppää tänne päin. Pikku Tipu hyppeli, hyppeli näin. Hyppää tänne hop hop hop, hyppää tänne päin. Kanaemo keikutti, keikutti näin. Nokallansa nok nok nok, nokki jyvän näin. Kanaemo keikutti, keikutti näin. Nokallansa nok nok nok, nokki jyvän näin. Jaa, että silloin kun aamulla huomasitte pihamaalla, että Helmiina on kadonnut. Tätäpä täytyy nyt selvittää. Missähän se Helmiina on?
Ootteko te kysynyt jo kukolta apua? No, kysytään. Pikkutipu saa mennä sinne, noin. Nimittäin aamusella siellä pihamaalla oli pikkutipuja. Siellä ne pikkutiput oli syömässä ja kova tohina oli päällä, kunnes pihamaalle asteli kukku. Kukkohan herättää aina kaikki kanalan väet aamulla kiekaisemalla kukko kiekuu, kukko kiekuu. No. Kukko tietysti kävi sitten tarkistamassa kaikki tilukset, että onkos kaikki tiput tallella ja kanat tallella. Kaikki muut oli tallella paitsi musta kana. Kanalan paras munia Helmiina oli kadonnut. Juu. Kaikki lähtivät etsimään, mutta ei millään löytynyt mistään piilopaikasta Helmiinaa. Kyllä nyt on hyvä piilopaikka. Jaa. Hei, kokeillaan, olisiko laulusta apua, jos sen avulla löydettäisikin sitten Helmiina. Niin. Jos laulu on sulle tuttu, niin tuu mukaan heti, kun se tarttuu. No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Näkyykö Helmiinaa missään? Ei näy. Jatketaan etsintää. No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Hei, otetaas kaukoputki esiin ja kiikaroidaas. Näkyykö Helmiinaa? Ei näy. Vieläkin pitää jatkaa matkaa, mutta jos meidän pitäisikin taputtaa siinä kot, kot, kot kohdassa. Kokeillaas. No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kyllä on Helmiina nyt keksinyt hyvän piilopaikan, kun ei millään meinaa löytyä. Meidän täytyy varmaankin nyt lähteä etsimään. Ihan kaikki lähtee nyt mukaan. Nouskaas ylös. Me tarvitaan tietysti etsimisjalkoja. Joo. Ja nyt kaikki tarkkaavaisesti mukaan. Hei, Taikaradio, saataisiko me vähän marssimusiikkia? Kaikki etsimään. Ja hyvä etsintäpartio. Nyt me lähdemme etsimään. Marssi taas reippahasti eteenpäin, entäs taaksepäin. Tää välillä vähän kurkkia, varmasti ei törmätä mihinkään. Hei, nyt etsiä keikutellaas. Jalat. Pistuisiko kipittää takaperin? Etsintäpartio, istu taas kaikki alas. Ei tuu etsimisestä nyt yhtään mitään. Voi. Ei näy, joka paikka on katsottu. Nälkähän tässä touhussa tulee. Hei,
Mitäs jos Helmiina onkin keittiössä? Nyt kaikki katsomaan. Mm-hmm. Ja jotta päästään suurimmasta nälästä, niin keitetään vähän puuroa. Pistäpä käsi tänne näin. Ja sitten lähdetään keittämään. Kukko puuron keitti, kanaa maidon lämmitti, pikkulinnut lusikat toi, tulkaa lapset syömään. Uudestaan pitää keittää toinen kattilallinen puuroa. Tuus mukaan. Kukko puuron keitti, kanaa maidon lämmitti, pikkulinnut lusikat toi, tulkaa lapset syömään. No nyt on niitä kanoja ja kukkoja ja tipuja niin paljon, että pitää keittää lisää puuroa, että ihan varmasti kaikille riittää. Kaikki mukaan. Kukko puuron keitti, kanaa maidon lämmitti, pikkulinnut lusikat toi, tulkaa lapset syömään. Pitäisiköhän keittää vielä varakattilallinen, ettei varmasti kenellekään jäänyt nälkä. Sä voit tehdä omaan käteen tai vaikka jalkapohjaan tai jos sulla on kaveri siinä vieressä, niin tee kaverille. Kukko puuron keitti, kanaa maidon lämmitti, pikkulinnut lusikat toi, tulkaa lapset syömään. Tuliko sun masu täyteen? Kyllä täällä taitaa olla etsijäporukalla massut niin täynnä, että meidän on jatkettava matkaa, sillä ei ollut Helmiina kana siellä keittiössäkään. Moi voi. Onks kukaan huomannut katsoa, olisiko Helmiina kanalassa? Joo, nyt mennään kanalaan. No siellä kanalassahan ne kanat istuu siellä orrella ja omissa pesissänsä ja munii siellä munia. Vai muniiko? Mitäs ne siellä tekee? Hei, tutki taas kanala. Missä on Helmiina? No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Näkyy Helmiinaa? Ei näkynyt, siellä päin täytyy etsiä. Toiselta puolelta. Mm-hmm. Hei, muistatko, kun alussa laulettiin tätä laulua ja tehtiin aina kot, kot, kot. Tehdään se nyt vaikka tänne meidän kädelle. Sä voit ottaa nokkasormen ja sitten koputellaan tänne käteen. No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot. Kot, näkyykö Helmiinaa? Ei näy. Hei, kuuluuko kotkotusta missään? Ei kuulu. Hei, tarvitaan kaksi nokkasormea. No missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Ja nyt kaikkien korvat tarkkana, sillä kuuluuko? Pat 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 ihan niinku tuolta mun selän takaa olisi kuulunut kotkotusta. Pat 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 pat. Hei, täällä on jotain. Pat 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 pat. No mikäs täältä nyt tulee? Olisikohan Helmiina täällä? Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Missä on Helmiina? Kot, kot, kot. Kot, kot, kot. Mat, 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 mat. Hei! Täällä on kori täynnä munia. No munimassa tietenkin. Pot, pot, pot. Pot, pot, pot. Pot, pot, pot. Munimassa tietenkin pot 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 pot. Tervehdys Helmiina. Kiva, kun me löydettiin sut. Ja sä oot muninut meille korillisen pääsiäismunia.
Hetkinen. Ei nää olekaan ihan mitä tahansa pääsiäismunia, vaan nää taitaakin olla. Joo, rytmimunia. Niinpä. Nyt jos sulla on siinä lähettyvillä joku, jos sattuu olemaan marakassi, niin se on erittäin hyvä. Mutta jos sattuu olemaan, vaikka saat lainaksi vaikka keittiöstä jonkun maustepurkin tai löytyisiköhän joku pieni tyhjä purkki, jonka sisälle voi pistää vaikka hamahelmiä tai jotain pieniä kiviä tai riisiä tai vaikka herneitä, makaronia, niin semmoneenkin käy. Ja mä oon tehnyt yllätysmunien sisällä, kun on se pieni muna, taikka ne kuoret, niin mä oon pistänyt sinne sisälle. Täällä on varmaan riisiä ja mannaryyniä ja jotain. Sitten pistää teipin ympärille, niin saa hyvän soittimen siitä. Ja sen voi koristellakin sitten miten haluat. Mutta hei, jos ei sulla ole soitinta, niin sulla on aina sun nokkasormi ja soittokädet. Hei, soitellaas! No missä on Helmiina, kot, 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 missä on Helmiina, kot, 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 no munimassa, munimassa tietenkin, pot, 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 munimassa tietenkin, pot, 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 otetaas vielä uudestaan. No missä on Helmiina, kot, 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 missä on Helmiina, kot, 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 kot. No munimassa tietenkin, pot, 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 munimassa tietenkin, pot, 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 pot. Ai on Helmiina järjestänyt meille tämmösen yllätyksen, että munimaan menit meille soittimia. Kiitos siitä Helmiinalle. Ja nyt kun oot ollut niin ahkera, niin kyllä ansaitset. Ja mikä olisi muuten sulle palkinto? Käyköhän muuten kanat saunomassa. Helmiinakana ainakin rakastaa kylpemistä ja saunomista yli kaiken. Nyt viedäänkin Helmiina sitten saunomaan. Joo, mä teen tähän vähän meille tilaa. Ja sinäkin voit tehdä tilaa. Pistetään me Helmiina vaikka tohon noin. Niin, Helmiina menee nyt saunaan. Mennään me mukaan. Käy istumaan lattialle. Ja nyt tarvitset siihen kaveri. Ja jos ei sulla nyt satu ole aikuista tai ketään lapsikaveria siinä vieressä, niin ota sitten vaikka itsellesi joku pehmolelu. Ja kukko ja kana lähtee saunomaan näin. Ota käsistä kiinni ja kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammessa. Näin me täällä ammessa keinutellaan. Sitten välillä pestään toistemme selkää, jos molemmat yhdessä yhtä aikaa pystytte pesemään selkää, niin hyvä juttu, tai sitten vuorotelle. Kukko pesee kanan selkää, kumpikaan ei vettä pelkää. Sitten heilutellaan siipiä, kot, kot, kana kaakattaa. Ja kutitellaan, älä kukko kutita, tai tuolta kaverin kanssa heilutellaan. Joo, ja tähän on myöskin laulu. Jos on sulle tuttu, niin tuu vaan heti mukaan, tai sitten kun se tarttuu. Taikaradio, nyt kukko ja kana saunassa lauluu musiikkia, kiitos! Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammessa. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammessa. Selänpesu. Kukko pesee kanan selkää, kumpikaan ei vettä pelkää. Siivet kot, kot, kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko, kutita. Kot, kot, kana kaakattaa. Kutitus, älä kukko, kutita. Hei. Lisää pesuja, jalat kaipaa pesua. Joo.
Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammessa. Kukko ja kana saunassa istuivat samassa ammessa. Jalanpesu. Kukko pesee kanan jalkaa, kana kikattaa jo alkaa. Kotkot kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko kutita. Kotkot kana kaakattaa. Kutitus. Älä kukko kutita. Vai tykkää meidän helminakanaa kylpemisestä? No, hyvä juttu. Mutta hei, nyt lähdetään vähän kuivattelemaan saunottuja ja kylvetettyjä höyheniä. Nous taas ylös. Ja nyt jos sulla on siinä se soitin, niin senkin voit ottaa siihen lähelle. Ei kun ei noustakaan vielä ylös. Vaan nyt lähdetäänkin katsomaan, kuoriutuuko niitä kananpoikia sieltä mistään. Ja tähän me tarvitaan musiikkia. Taikaradio, kiitos. Nokalla voidaan nyt koputella sitä kananmunan kuorta. Saadaanko se rikki? Lisää! Hei, nyt lähtee pikkutiput ulos kuorista lentämään. Hei, pikkutiput vähän keinuu. Sieltä kuoriutui uusia pikkutipuja. Ja muuten siellä oli niin hurja meno siellä pihamaalla, kun kukot ja kanat ja pikkutipuset siellä temmesi, niin arvatkaas mitä. Aikamoinen sulka ja höyhen näytös siellä oli. Niin. Ja jos sulla sattuu olemaan joskus lähistöllä jotain näitä ihania höyheniä, niin voit kokeilla seuraavaa. Jos sulla nyt ei saatu lähistöllä olemaan höyhentä, niin ei haittaa. Sä voit nyt ottaa mukavan asennon, istua tai maata siinä, ottaa vaikka ihan tyynynkin siihen pään alle ja ihan vaan kuunnella, pistää vaikka silmätkin kiinni ja miettiä, että mites ne höyhenet sieltä ilmasta lentelee? Mutta jos sulla sattuu olemaan lähistöllä höyhen, niin käypä hakemassa se. Ja seuraavan musiikin aikana me kuunnellaan, keinutellaan ja sit voidaan heitellä ja puhalella niitä höyheniä, mutta ihan rauhassa. Joo. Taikaradio, saako höyhenien lennätykseen meille musiikkia? Kiitos. Thank you.
Aika hienosti ne höyhenet lenteli. Ja ne höyhenet on ihanan pehmeitä, niillä voi nätisti itseänsä tai kaveria sitten silitellä. Oho! Mutta nyt on meillä pihamaa ihan täynnä höyheniä. Ei muuta kuin äkkiä höyhenet kasaan. Näin, ettei jää ihan sottaseksi meidän pihamaat siellä höyhenleikkien jälkeen. Hyvä. Oho, tuollakin oli vielä yksi. Tämmöstä me puhailtiin tänään siinä muskarissa. Käytiin etsimässä Helmiina-kanaa. Onneksi Helmiina löytyi. Ja Helmiina oli muninut meille korillisen soittimia, rytmimunia. Sinäkin voit kotona sitten askarrella ja jatkaa seikkailuja Helmiinan kanssa tai joidenkin muiden kanssa. Sä voit muuten myöskin piirtää, että mitähän se Helmiina sitten on tehnyt. Ja minkälaisia ja minkä värisiä pääsiäismunia tänä vuonna saadaan. Hei! Kiitos kaikille mukana olosta. Laulellaan taas, kun tavataan. Nyt olisi vielä loppulaulun vuoro. Nyt loppu muskari, nyt loppu muskari, Siinan muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin, kun oli Siinan muskari. Nyt loppu muskari, nyt loppu muskari, Siinan muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin, kun oli Siinan muskari. Siinan muskari. Moikka moi!